Vaihtoehdot vähenee runsaasti. No mä heitän tähän tämmöisen radikaalin. Mä sanon, että Iltalehti aloitti ilmestymisensä Suomessa. Iltalehtihän on paljon nuorempi kuin Ilta-Sanomat. Sehän aloitti jo 30-luvulla. Ilta-Sanomat? Joo. Ei Kyllä. Oliko oikein? Eikö ollut hyvä näyttelijä? Joo. Mä näyttelin, että mä huolestuin jo, että menikö näin pahasti pieleen? Se meni nimenomaan oikein. Iltalehti, niin kuin kaikki tietää, meidän kotimainen iltapäivälehtemme ja verkkopalvelu totta kai, se perustettiin juuri niin kuin arvelit niin vuonna 1980 ja uuden Suomen iltapäiväpainokseksi. Juuri näin. Ja siitä tuli tää, minun mielestä se on vähän spin-off tai semmoinen jämäpala lihanleikkauksessa. Niin. Ihan samalla lailla kuin mikä tahansa jonkun kyljestä syntynyt. Joo, Uusi Suomihan oli, minä muistan lehden oikein hyvin. Joo. Ja se oli semmoinen täyttä asiaa. Ihan pelkästään. Ei mitään muuta kuin asiaa. Ja sitten tuli tämmöinen kevyempi iltapäiväversio siitä. Kyllä. Joo. Ja niinhän se on, että nämä Ilta-lehti ja Sanomat, niin uskottavuushan näissä on eri kaliberia kuin sitten näissä ikään kuin päivälehtiversioissa, vaikka tällä ei olekaan mitään tekemistä enää niillä iltapainoksella. Mutta uskottavuus on säilynyt samoissa teemoissa edelleen tai lukemissa. Ilta-Sanomien taustahan ulottuu sinne 30-luvulle Mäntsälän kapinan ja aikoihin. Se oli yllättävän pitkä silloin, kun oli Ilta-Sanomien vuosipäivä. Juu. Kun joskus nostit. Se oli mulle yllätys, joo, että se on niin. 32, mitä Kyllä. se Mäntsälän kapina oli, niin siinä ehkä siinä oli vähän samanlaiset syyt, että alettiin painaa tämmöistä iltapainosta, että saatiin tuoretta tietoa kansaa kuohuttaneesta jutusta, ja tämä vähän sitten niin kuin jäi. Sehän on hauskaa, että Ilta-Sanomathan on tätä samaa konsernia, missä me toimitaan, mutta tämä kommenttiketju ei liity siihen. Meillä ei ole tämmöistä niin kuin suoranaista synergiaa täällä. Joo. No, mutta kuitenkin Iltalehti... Moni muuten luulee niin. Niin luulee. Joo. Ilta-Sanomat voi tehdä... Ilta-Sanomat 50 vuotta sitten. Iltalehti ei. Ei voi tehdä. Ei vielä pitkään aikaan. Napsu menee. Terveisiä vaan sinne Almataloon tuonne naapuriin. Mistäs keksitte jutut nyt? Kun ette voi tehdä 50 vuotta sitten. Arkistot ulottuvat vain ainoastaan 44 vuoden päähän. Joo, hei, kiitoksia Kim Sainio. Tänään siis Iltalehti 44V. Paljon onnea. Kyllä, hei hei. Yeah! Radio Rockin Rock Party. Radio Rockin Rock Party. Elikkäs rockhipat lauantaisin kello 17 alkaen. Näihin bileisiin voit osallistua mistä vaan ja missä vaan asussa. Radio Rock ei vastaa revähtäneistä takareisista. Radio Rockin Rock Party. Lauantaisin kello 17 alkaen.